Moi ja tervetuloa ottamaan vastaan reikihoito. Sun ei tarvitse mitään muuta kuin rentoutua ja antaa itsellesi lupa ottaa hoito vastaan. Reiki toimii etäisyydestä, ajasta, paikasta huolimatta. Reiki toimii mentaalisella eli mielen tasolla, se toimii kehon tasolla, se toimii tunteiden tasolla ja se toimii sielun tasolla. Ja reiki menee aina sinne, missä on eniten tarvetta, ja se toimii aina korkeimmaksi parhaaksi. Eli mun intentio, voin aina sen asettaa ja sinä voit asettaa omasi, ja sitten sen jälkeen päästetään irti lopputuloksesta, ja reiki käytännössä tekee niin kuin se tykkää, mikä on sun korkeimmaksi parhaaksi. Voit vaan rentoutua ja päästää irti. Enkä mä puhu tässä hoidon aikana paljoa, ja jos et halua kuulla sitäkään vähää, etkä halua kuulla taustalla olevaa linnunlaulua, niin laita kaikki mokomin äänet sun puhelimesta tai millä sä ikinä kuunteletkaan, niin laita äänet pois. Jos haluat kuulla lisää tästä asiasta, niin katso mun edellinen tähän liittyvä video, mä laitan linkin siihen kuvaukseen. Ja semmonen asia vielä, että mä en tee reikihoitoja yksityisesti, ainoastaan lähettelen kaukoreikiä, tällä tavalla hoidan videon välityksellä. Jos sä haluat itsellesi henkilökohtaisen hoitoprosessin, niin löydät ihanan reikihoitajan yhteystiedot tämän videon kuvauksesta. Niina hoitaa ihmisiä ja Niina hoitaa myös eläimiä. Ja nyt ollaan valmiita aloittamaan. Mä laitan kädet ensin sun takaraivon kehdon alle. Ja reikivoima. Ihana elämän energia lähtee virtaamaan. Pään alueen hoitaminen on yleensä syvästi rentouttava. Anna ajatusten hiljentyä, anna ajatusten pysähtyä. Mieleen tulee tilaa ja mieleen tulee rentoutta. Kaikki ylimääräinen lähtee vapautumaan. Reiki toimii aina korkeimmaksi parhaaksi. Se ei voi koskaan olla haitallista, se ei voi vahingoittaa mitään eikä ketään. Voit täysin antaa itsesi rentoutua turvalliseen, rakkaudelliseen olotilaan. Vain ottaa vastaan.
mulla itsellä usein, kun on reikin välikappaleena välittämässä kaukohoitoa, niin lähtee kuulumaan tuosta vatsan alueelta semmoisia narahtelevia ääniä. Jos sulla käy samoin, se kertoo vagushermon rentoutumisesta. Vagushermo on elimistön pisin hermo. Ja sen rentoutuminen käytännössä asettaa koko kehon lepotilaan. Ainakin hermoston. Ruoan sulatus elimistö kiittää. Sisäelimet kiittää, kun vagushermo rentoutuu. Kun on kädet edelleen sun takaraivon alla, voit antaa kaiken painon levätä täysin rentona käsien päällä. Nyt siirrän kädet rauhallisesti, pehmeästi sun korvien päälle ja annan reikin virrata. Lämmittää pään sivuja, rentouttaa samalla ohimoita. Täällä taustalla on vähän eläimellistä meininkiä. Täällä on lintujen lisäksi pari kissaa. Ja kaikki äänet, mitä kuulet, rentouttaa sua entistä syvemmälle. Tai sitten voit laittaa yksinkertaisesti äänet niin hiljaiselle, että et kuule yhtään mitään. Se ei vaikuta hoidon tehoon millään tavoin, että et kuule, missä kohdin kehoa hoito kulkee. Sun keho ottaa sen joka tapauksessa vastaan. Sun energiakenttä ottaa tämän hoidon vastaan. Siirrän kädet sun otsan yläpuolelle ja silmien päälle. Pidän niitä kevyesti siinä yläpuolella. Käsien kautta virtaava reikienergia ja lämpö hoitaa sun silmien aluetta, kasvoja, kasvojen lihaksia. Kaikki lähtee rentoutumaan entistä syvemmin. Seuraavaksi siirrän kädet olkapäille.
ja siitä reiki virtaa käsivarsia alas. Hartioihin, yläselkään, Seuraavaksi siirrän kädet kevyesti rintakehän yläpuolelle. Keuhkojen alue saa hoitoa. Samoin selkäpuoli. Voit tuntea mahdollisesti erilaisia virtauksen tunteita, lämpöä tai viileyttä. Joskus joku kohta voi tuntua tulikuumalta tai jääkylmältä. Ja molemmat on täysin ok. Tuntemukset on aina yksilöllisiä ja skaala on todella laaja. Ja vaikka ei tuntisi yhtään mitään, niin se on myöskin erittäin ok. Reikivoima vaikuttaa siellä, mikä on korkeimmaksi parhaaksi. Tämä on ihan valtavan armollinen hoitomuoto ja opettaa irtipäästämiseen. Ehkä tunnet, että tässä tulee enemmän tilaa hengittää. Tai hengitys muuttuu tai kevenee. Seuraavaksi siirrän kädet kylkikaarien kohdalle. Tässä saa hoitoa pallean alue, sydämen alue, myös selän puolelta. Monilla on valtavasti jännityksiä ja kireyksiä nimenomaan pallean alueella, koska hengitys on liian pinnallista ja monista näistä arkipäivän jutuista johtuen. Nyt hoidetaan sitä aluetta. Mulle henkilökohtaisesti reiki on eräänlaista taivaallista energiahygieniaa. Tämä on kulkenut mun elämässä mukana aika tarkalleen 20 vuotta. Reikikurssi 2000-luvun alussa oli ensimmäisiä konkreettisia askeleita tietoiselle henkiselle polulle.
ja siellä sain mukaani myöskin lahjaksi merkittäviä, itselleni tärkeitä, niin sanottuja yliaistillisia tai mystisiä kokemuksia. Ja niillä oli se merkitys, että ne tuuppas niin voimallisesti henkisen polun suuntaan, koska tuli se ymmärrys, että tässä maailmassa ja maailmankaikkeudessa on valtavasti muuta kuin mitä meidän aistit antaa ymmärtää tai mitä meille opetetaan tai mikä on sitä ns. Normaalia tietoa. Voi sanoa, että siitä aukesi kokonainen salattu maailma. Ei suinkaan auennut kerta rytinällä, mutta ovi leväytettiin auki ja näytettiin ikään kuin kokemuksina, että hei, tämmöistäkin on olemassa. Haluatko lähteä tutkimaan? Ja minähän halusin. Seuraavaksi siirrän kädet sun vatsan päälle. Nyt saa hoitoa kaikki vatsan alueen sisäelimet ja suolisto. Vatsan alueella ja vatsan alueen erilaisina vaivoina tai häiriötiloina. Siellä taustalla on usein valtavasti patoutuneita tunteita. Ja se reikissä on niin ihanaa, että se hoitaa fyysisten vaivojen taustalla olevia syitä myöskin. Tuntuu, että tämä vatsan alue on semmoinen, joka oikein nostatti energian virtausta vielä lisää. Tämän alueen hoitamiselle on ilmeisesti tarvetta. Seuraavaksi siirrän kädet nivustaipeiden yläpuolelle
molemmille puolille kehoa. Tästä reiki virtaa lantion alueelle, lonkkiin, koko juurisakran alueelle. Täällä on perusturvallisuus, elämässä eteneminen. Tästä reiki virtaa myöskin reisiä alaspäin, hoitaen molempia jalkoja. Seuraavaksi hoidetaan polvet. Ja polvet hoidan erikseen. Hoidetaan ensin oikea polvi. Toisen käden laitan siihen polvitaipeen alapuolelle ja toisen käden polven yläpuolelle. Hyvä. Ja seuraavaksi vasen polvi ja sama juttu. Laita mun vasemman käden sun vasemman polvitaipeen alapuolelle ja oikean käden siihen päälle. Ja reikivoima virratkoon taas. Ja niinhän se tekee koko ajan. Huolimatta siitä, mitä mä sanon ja mitä mä en sano. No niin, sinä ihana siellä. Nyt hoidetaan nilkat ja ensin oikean jalan nilkkaa. Laitan kädet siihen nilkan ympärille. Toisen alapuolelle ja toisen yläpuolelle. Sitten vasemman jalan nilkka myöskin, sama juttu.
Meidän jalat kannattelee meitä jokainen päivä. Ne joko on paikoillaan tai pitää meitä liikkeessä. Liikkuu sen mukaan, mitä meidän aivot antaa käskyjä. Keho on luotu liikkumaan ja välillä aivot antaa käskyn pysyä paikoillaan, myöskin henkisesti elämässä. Nämä kaikki itsensä pakottamiset, muutosten pelko, ei uskalleta tehdä ratkaisuja, aiheuttaa myöskin fyysisiä oireita, jos jatkuu pitkään. Tämän ihanan reikin virrata, hoitaa, eheyttää henkisiä, mentaalisia, sielullisia ja kehollisia. Asioita. Semmoisia teemoja, jotka hoitoa kaipaa just sun elämässä. Noin. Ja lopuksi vielä jalkapohjat. Toinen jalkapohja on toisessa kädessä ja toinen jalkapohja toisessa kädessä. Ja tämä jalkapohjien hoitaminen viimeistelee tämän hoidon. Paitsi että tämä hoitaa suoraan jalkapohjia, niin myöskin täältä lähtee kaikki mahdolliset energiakanavat kehon muihin osiin. Ja reiki energia saa taas virrata vapaasti. Just sinne, missä vielä on hoidon tarve. Päätetään tämä hoito siihen, että ripottelen kukkasia sun energiakenttään. Sä voit itse valita mitä kukkia. Jos on vaikea päättää, niin mun puolelta täältä lähtee kauniita kevään kukkia, metsän raikkaita ja tuoksuvia. Kukkia ja kukkien tuoksua sun energiakenttään ja vielä kiedotaan sun energiakenttä tämmöiseksi vähän kuin lapsen kapaloksi, tiiviiksi paketiksi sun ympärille. Siinä on nyt turvallista jatkaa rentoutumista, lepoa, mahdollisesti yönunia. Tai jos siltä tuntuu, niin vähitellen liikuttaa kehoa ja jatkaa päivän touhuja. Jos sä jatkat touhuja, niin muista juoda vettä tämän hoidon jälkeen. Kiitos.